Sinun AI-agenttisi kärsii muistinmenetyksestä. Joka ikinen sessio alkaa nollasta. Agentti ei muista mitä se teki eilen, mitkä tehtävät jäivät kesken, tai minkä virheen se korjasi jo 3 kertaa. Ja ratkaisu ei ole Postgres-palvelin, ei Redis, ei pilvitietokanta. Se on yksi tiedosto, joka on ollut koneellasi koko ajan. Tässä videossa näytän, miten annat Cloud Code-agentille pysyvän muistin SQLitella. Ei asennuksia, ei konfiguraatiota, ei kuukausimaksuja. Opit 3 asiaa, miksi SQLite voittaa JSON-tiedostot ja tietokantapalvelimet agenttikäytössä, miten rakennat toimivan skeeman 10 minuutissa ja mitkä 3 sudenkuoppaa kaatavat tämän tuotannossa, koska minä olen kaatanut ne kaikki itse. Kohta 1. Miksi juuri SQLite? Useimmat aloittavat samalla tavalla kuin minä. Agentin tila JSON-tiedostoon state.json luetaan alussa, kirjoitetaan lopussa. Se toimii, kunnes 2 agenttia kirjoittaa samaan tiedostoon yhtä aikaa. Toinen voittaa, toisen muutokset katoavat. Ei virheilmoitusta, ei jälkeä, data vain hävisi. SQLite ratkaisee tämän ilman että maksat mitään monimutkaisuudessa. Se on kirjasto, ei palvelin. Pythonissa se on Import Splite 3, valmiina jokaisessa asennuksessa. Koko tietokanta on yksi tiedosto, jonka voit kopioida, versioida ja varmuuskopioida kuten minkä tahansa tiedoston. Ja tärkein, transaktiot. Kirjoitus joko onnistuu kokonaan tai ei tapahdu ollenkaan. Puoliksi kirjoitettua tilaa ei ole olemassa. Postgres olisi teknisesti parempi tuhansille rinnakkaisille käyttäjille, mutta sinun agenttisi ei ole 1000 käyttäjää. Se on muutama prosessi samalla koneella, ja siihen SQLite on suunniteltu. Kohta 2. Skeema, joka kattaa 90 agenttitarpeista. 2 taulua riittää yllättävän pitkälle. Ensimmäinen, tasks, tehtäväjono, sarakkeet, id, kuvaus, status, luontiaika, päivitysaika. Agentti poimii jonosta seuraavan tehtävän, merkitsee sen käsittelyyn ja valmistuessaan valmiiksi. Jos sessio katkeaa kesken, seuraava sessio näkee tarkalleen mihin jäätiin. Toinen taulu, event, tapahtumalogi, attend only, agentti kirjoittaa rivin jokaisesta merkittävästä toimenpiteestä. Mitä julkaistiin, mikä epäonnistui, mikä API-kutsu tehtiin. Tämä on se, mikä muuttaa debuauksen arvailusta lukemiseksi. Kun jokin menee pieleen kello 3 yöllä, sinulla on aikajärjestyksessä oleva totuus siitä mitä tapahtui. Konkreettinen esimerkki omasta järjestelmästäni, julkaisujono. Agentti generoi sisältöä ja lisää sen jonoon statuksella pending. Toinen prosessi, ajastettu launch agent, poimii jonosta, julkaisee ja päivittää statuksen. 2 täysin erillistä prosessia, ei yhteistä muistia, ja silti ne eivät koskaan astu toistensa varpaille. SQLite hoitaa lukituksen. Kohta 3. Cloud Code-integraatio käytännössä. Miten agentti sitten oikeasti käyttää tätä? Yksinkertaisin tapa, pieni Python-skripti, esimerkiksi state.py, jossa on komentorivikäyttöliittymä. Agentti kutsuu sitä dash-työkalulla, Python state.py next palauttaa seuraavan tehtävän, Python state.py done 42 kuittaa sen valmiiksi. Cloud Code ei tarvitse tietokanta-ajuria eikä palvelinta. Se tarvitsee vain komennon, jonka tuloste on selkeä. Ja tähän kannattaa lisätä yksi rivi projektin Cloud-tiedostoon. Session alussa aja Python state.py status nähdäksesi keskeneräiset tehtävät. Nyt jokainen uusi sessio herää muistin kanssa, ei ilman sitä. Se on koko pysyvän tilan pointti. Konteksti katoaa, tiedosto ei. Kohta 4. 3 sudenkuoppaa. Ensimmäinen, valtila. Oletusasetuksilla SQLite lukitsee koko tietokannan kirjoituksen ajaksi, ja rinnakkaiset prosessit saavat database is locked virheen. Yksi rivi korjaa, pragma journal mode val, kirjoittaja ja lukijat eivät enää blokkaa toisiaan. Tee tämä heti, älä vasta kun virhe iskee. Toinen, elinkaari. Tapahtumalogi kasvaa ikuisesti, jos annat sen kasvaa. Päätä heti alussa, kuinka vanhat rivit siivotaan ja milloin. Yksi ajastettu delete from events via timestamp. Kuukausittain riittää, mutta sen pitää olla olemassa päivästä 1. 3. Ja tämä on tärkein, ei salaisuuksia tietokantaan. API-avaimet ja tokenit kuuluvat env-tiedostoon tai avainnippuun, eivät SQLite-tiedostoon, joka päätyy varmuuskopioihin ja pahimmillaan Git-repoon. Tietokanta on tilaa varten, ei tunnuksia varten. Jos rakennat agentteja, jotka tekevät oikeaa työtä etkä vain demoja,
Pysyvä tila on se raja, jonka yli demo muuttuu järjestelmäksi. Seuraavassa videossa näytän, miten tähän samaan tietokantaan rakennetaan Deadman as-Switch. Vahti, joka hälyttää kun agenttisi lakkaa hiljaa toimimasta. Tilaa kanava, niin et missaa sitä. Ja kerro kommenteissa, mikä sinun agenttisi unohtaa joka sessiossa. Luen jokaisen vastauksen.